Sokin aamu. Onneksi jätin puhun jo illasta päälle. Kiireinen päivä. Mä menen. Elämä salli on juu, mitä isken nuo. Homma on ilmassa. Elu tässä. En jammit neliset mennyt lykkään. Minun en allin nynnysyt noinum. Tällaista se minun arkeni nykyään on. Karkkimies! Hei karkkimies! Mielenkiintoista, eikö totta? Oli päivä. Nyt pitää lähteä. Rivileet alkaa. Rolla! Mitäs muumse? Just aloitti tosi hauskaa tekemistä. Kiviä ja järve. Moi, just aloitti hauskista. Iso järve. Ronitas moi, just aloitti tosi hauskaa tekemistä. No tosi hauskaa. Heittäkää järve. Kevistä. Heittäkää tosi iso kiviä järve. Aloitti tosi President, neiti Sermaa. Totta kai mä liikun paikasta toiseen. Mä oon presidentti. Totta kai mä... Santas break, para supra Suomessa. Se voittaa kaikki. Totta kai mä...